Sanana nysse edustaa mulle liikkuvuutta ja tasa-arvoa. Kaikilla ei ole mahdollisuutta omistaa autoa, eikä liikkuminen kaikkina vuoden aikoina ole aivan mutkatonta käyttäen kevyen liikenteen välineitä. On ehdottoman tärkeää, että voimme tuolloin hypätä nysseen ja luottaa sen vievän meidät turvallisesti perille ja aikataulussa. Lisäksi yhteisenä tavoitteenamme on olla hiilineutraali vuonna 2030. Suurimmat päästölähteet ovat rakennusten lämmitys, liikenne ja sähkönkulutus. Muutos näissä vaikuttaa. Yksi keino on vähentää liikenteen päästöjä ja lisätä joukkoliikenteen käyttöä. Nyt se ei ole ainoastaan oiva sana, joka hymyilyttää, vaan myös osa tamperelaista identiteettiä. Olen Lauri Lyly, Tampereen pormestari.